What are your hopes for the EU climate package? Euroopan unionin ilmastopaketin pitää yltää niihin tavoitteisiin, että kykenemme pitämään maailman lämpötilan nousun alle 2 asteessa. So what overall emission cuts do you think are necessary in Europe to stay below 2 degrees of global warming? Meidän täytyy ensinnäkin nyt pystyä päättämään siitä, että hiilidioksidipäästöt vähennetään 20% ja kun Kööpenhaminan jälkeen meillä on kansainvälinen sopimus päästövähennyksistä, niin Euroopan on silloin päästävä 30% päästövähennykseen vuoteen 2020 mennessä. How can the EU use this energy package, climate package, to show real-world leadership in fighting climate change? Kaikilla osa-alueilla, autojen päästöissä, päästökaupassa, päästökaupan ulkopuolisilla alueilla, kaikilla näillä ja myöskin uusiutuvien energioiden osalla meidän on pidettävä se tavoitetaso yllä, että tähän yleiseen tavoitteeseen, että ilmaston lämpötila ei nouse yli 2 astetta päästään, vain sillä tavalla Eurooppa voi pysyä johtajana. And what measures will you be pushing personally to make the climate package as strong as possible? Olen parlamentin jäsen ja parlamentin jäsenenä pyrin tietysti siihen, että parlamentista tulee mahdollisimman hyvä lopputulos, mutta tässä on ihan yhtä lailla vastuullisena jäsenvaltiot kuin Euroopan parlamenttikin. Ja kyllä nyt jokaisessa jäsenvaltiossa hallitusten täytyy todella miettiä se, että pääsemme tavoitteisiimme ja että tavoitteet asetetaan riittävän korkealle, koska me puhumme nyt siitä, minkälaisen huomisen jätämme lapsillemme.